flera tusen år gammalt yrke, modernt samhälle. Hur klarar sig hantverkare nu för tiden? Hur har yrket förändrats med tiden? Det ska jag nu ta reda på. Hej, hej. Hej, tervetuloa Savipajalle. Kiitos, kiitos. Mikä tekee ammatista tärkeän tai ainutlaatuisen? Siinä näkee sen oman kättensä lopputuloksen ja tietysti siitä lähtien, että itse suunnittelee nämä esineet ja sitten valmistaa ja tekee jokaisen prosessin itse, niin se on mulle niin kuin kaikista tärkeintä. Et kyllä mä jossain vaiheessa ajattelin myös, että olisin tehnyt ehkä teollisesti, mutta se käsityöläisyys kuitenkin voitti musta. Ja en ole koskaan sitä kyllä katunut, että se on kyllä hieno homma tehdä ja vaikka prosessi on pitkä, niin kuitenkin, että näkee itse jokaisen vaiheen ja jokaiseen vaiheeseen pystyy vaikuttamaan. Ja sitten se lopputulos on se, mikä sieltä uunista tulee. Että tämä on käsityöläisyydessä kaikista paras puoli. Täällä me työskennellään. Ritva onkin jo täällä töissä ja tästä se meidän työ alkaa. No mä oon täällä pajalla tehnyt töitä nyt tulee 12 vuotta, eli 2004 niin mä perustin toiminimen ja siitä lähtien mä oon tehnyt täällä niinku Erkin luona, mutta itsenäisesti töitä. Eli mitäs tässä nyt tehdä? No mä lasitan näitä esineitä, eli nämä on kertaalleen poltettu, eli raakapoltettu, jolloin näistä tulee kovia. Ja näille tehdään nyt se ikään kuin se pinta. No tietysti se oma osaaminen niin kuin lisääntyy koko ajan, että joka päivä oppii jotain uutta ja sehän on ihan loputonta, että ethän se koskaan ole täysin valmis. Et töihin on aina kiva tulla ja Erkkihän on hyvä seuraa, että silloin kun tuntuu, että toinen haluaa, että ollaan hiljaa, niin ollaan hiljaa ja sitten jos toinen on puhelijalla tuulella, niin sitten pölpötellään. Mun myynti tapahtuu niin, että mä kiertelen pitkin tuolla myyjäisissä ja tapahtumissa, että sieltä tulee niin kuin se leipä sitten, että miten vaan jaksaa ja ehtii ja pystyy kiertelemään, niin ei muuta kuin kamat autoon ja kylille, että siellä ne asiakkaat on. Otan täältä pari pötköä ja sitten mä vielä leivon niitä käsin. Sitten on hyvä aloittaa reijaaminen. Eli leipominen tarkoittaa sitä, että sitä vähän tässä työstetään pöydän päällä. Tämän tarkoitus on se, että kun savi seisoo tuossa laatikossa, niin se pikkasen sitkistyy aina, niin sen takia se leivotaan joka aamu sitten sitä reijausta varten. Tästä se alkaa. Tästä tulee nyt vati. Ja sit ruvetaan levittämään. Kevyesti kantataan täältä jalasta, eli se tarkoittaa, että otetaan sieltä pikkasen savea pois, niin se on huomenna, kun tämä esine kuivaa, niin se on helpompi nostaa pois tästä. Tämä on hidas tämä meidän prosessi, että täytyy olla kärsivällisyyttä, että se tuote ei ole valmis huomenna eikä viikon päästä. Keramiikka tai savi niin kuin löysi mut, että mä olin tietysti lapsena jo jotain tehnyt, mutta silloin kun mä aloitin tämän, niin silloin oli keramiikka tosi suuressa suosiossa, että tavallaan kun mä perustin oman pajan valmistumisen jälkeen 3 vuoden päästä, niin mä pääsin kyllä todella hyvin vauhtiin. Ainoa semmoinen isompi muutos oli noi elektroniset digitaaliset mittarit uunin lämpötilaan. Mittaamiseen, että muuten periaatteessa tämä mun prosessi on pysynyt aika lailla samanlaisena. Ja on oikeastaan siihen tyytyväinen, että mä en niin kuin kaipaa semmoisia teknisiä välineitä, vaan ne on nämä mun 2 kättä on ne jutut. Jos esine tehdään jossain kaukoidässä, niin ei siinä ole samaa tunnelmaa kuin siitä, että sä tulet käsityöläisen pajalle ja oli sitten materiaali mikä tahansa, niin että sä niin kuin tutustut tekijään, niin se on niin kuin puolet myös sitä sen tuotteen tunnelmasta. Ja,
käsityöläisyys kyllä tulee olemaan voimissaan. Kiitti. Hei. Moi. Wow! Erkki fick det faktiskt att se lätt ut, fast jag kan slå vad om att det är det nog inte. Som tur finns det sådana som han som håller detta vackra yrke i liv.